Ja oikein paljon tervetuloa uuden videon pariin, se on Jauppa tässä. Ja tänään jotain siistiä, erilaista jännää. Lähdetään kattoo jenkkifutista, NFL:ää, Tampa Bay Buccaneers vastaan Atlanta Falcons. Eli pelipäivän vlogia, ei muuta kuin pelipaitaa niskaan ja suuntaan kohti tuonne. Ja olipas kerrassa uskomaton tilanteen vaihto. Tänäänhän meitä kuljettaa tommonen hieno Chrysler, mikäli kutoskoneella 300 heppaa. Viimeisen päälle perheauto. Kaikki hienot löytyy, ratti ja penkki mukaan luki. En muuta kuin lähdetään liikenteeseen. One Bud Light. Yeah, thank you. Enjoy. Thank you. Pelipaikalle saavuttu. Aika hullu meno. On tää vähän erilaista kuin jossain A-seudun pelissä. Meininki aika mieletön ja juomatkin saa jo pihalta vettä tietenkin. Kyllä mä oon vähän sanaton. Aivan pikkunen jehu-kiima tällä hetkellä päällä. Täällä pääsee vähän kattele ja on mutta sitten pelipaitaa liikenteessä. On helvetistä. Katsotaan mitä muuta tältä alueelta löytyy. Jonotetaan tietenkin siihen, että päästään itekin heittämään tuota palloa. Katsotaan miten menee. Tää on ihan mun laji. Pitäis olla helppo. Hauska. Käytiin tommosella, missä oli vähän vanhempia kannattajia äijän kanssa syömässä tommoset siivet, mitkä oli tehnyt tänne. Oli hyvä tulinen. Ja nyt varmaan hitataan kohti stadionia ja yritetään etsiä sieltä ruokaa loppuseurueelle. Stadionin sisälle päästiin ja herranen aikataulu iso. Näitä hakkee ihan täys kokemus, ottakaa tänne Raymond James Stadionin merirosvolaiva on pakko päästä. Katsotaan jos siellä ei olisi jonoa tai se on vielä auki, niin yritetään ennen peliä hyökätä sinne. Katsotaan mitä se näyttää. Joo, valitettavasti merirosvolaiva on tänään koko päivänkin. En tiedä mikä homma, kun sinne ennakkotietojen mukaan olisi pitänyt päästä missä vaiheessa vaan. Mutta aina häpölyt ainakin ulkopuolella, se on ihan hieno.
takana, 10-10 peli. On kova meininki. Ei tällä semmosia chanttejä on niinku jossain futispelissä, mutta kaikki huutaa ja kiljuu ja toi kuuluttaja ottaa hyvin yleisön messiin. Nyt nesteytystä ja takaisin katsomaan toista puoliaikaa. 3 minuuttia myöhästyttiin alusta, mutta löytyi ainakin alumiinipullossa Bud Light ja peli edelleen 10-10. Tuota varten on kypärä päässä. Ois tullut muuten puhumupää. Persee. Take me home to a place I belong. Aivan vittu mieletön. Oi vittu. Ei tämä nyt oikein lähe. Ei lähe. Mieletön lyöty. Ai jumalauta, kun oli hyvä. Perutaan puhe, kyllä sittenkin taitaa lähteä vielä. Ja tuomari Cameron. Ei jumalauta, kyllä tuo Mayfield on vähän perseestä. Eikä ihan vähääkään. Perus kaikki puheet, mitä haukuu Baker Mayfield. Ihana juoksija, ollaan pelissä mukana. 30 jardia matkaa, kaveri juoksi koko kentän läpi, saatana. Hyvä heitto. Mä pääsin just sen yli. Joo. 10. Uusi alku. Joo. Nyt näyttää helvetin hyvältä. Joo. Minuutti aika. Minuutti 16. Minuutti aika. Ei vittu. Jatkoaika näyttää aika todennäköiseltä. Saa nähdä 45 sekuntia kellossa. Vielä pääsee Falcons kertaalle hyökkäämään. Jännäksi menne. Ei vielä. Pääsee potkasen tuosta, me potkee sille vaan sitä. Tähän kun ratkia peli. 4 sekuntia kellossa ja pallo 33 jaardissa. Potkasiet kentällä. Vähän pahalta näyttää. Toivottavasti kävi se päivä, kun ei osu. Toivottavasti käy se päivä. Vittu mitä paskaa! No niin, peli takana. Niinhän siinä sitten lopun kaiken kävi, että Falconsi voitti sillä viimeisellä potkumaalilla 16-13. Ihan mieletön, niin kyllä, mieletön kokemus. Aivan, en oo varmaan eläissäni saanut urheilun kanssa tämmöistä kokemusta aikaa. Vaikka peli ei varsinaisesti ollut mikään tämmönen hegemonia-ottelu ja jää mihinkään historian kirjoihin, mutta kyllä vähän semmonen fiilis, että toivottavasti joskus pääsee vielä uudestaan paikan päälle. Jos jotakin pelistä, niin vähän täytyy molempia pelirakentajia haukkua tuossa. Ritteri Falconsilta ei osannut heittää palloa ja Mayfield oli totutu epätasainen ja paska. Muutama hyvä suoritus ja aika monta erittäin heikkoa suoritusta. Joo, tunnelma oli kova. Hyvä meininki katsomossa noin yleisesti. Ei ollut mitään hirveän vihamielistä porukkaa tuolla ja ruoka oli hyvää, juoma oli hyvää, jäätelö oli hyvää ja kallista. Kaikki oli kallista.
Ehdottomasti. Sen mikä jäi mieleen, kaikki oli todella kallista. Ihan sama mitä ostin, niin se oli vähintään $15. Mutta vahva suositus. Vaan erittäin vahva suositus. Jos, Kokemukselle. kyllä, jos on mahdollista päästä kattoon jenkkifutista tälleen niin kuin NFL-peliin, niin ehdottomasti kannattaa käydä kokeilemassa. Täällä seuruekin on mukana, joka ei ole ikinä kattonut jenkkifutista, telekkarista tai mistään muustakaan YouTubesta edes ilmeisestikään. Silti oli mahtava kokemus, vaikka lajitietämystäkään ei ole, mutta pikkuhiljaa siinä 4. jaksolla alkoi takana oleva herrasmieskin päästä pikkuhiljaa kärryille pelistä. Ja en tiedä, mä en oikein tiedä, mitä tässä pitäisi sanoa, sanattomaksi vettä. Ja ilma oli helvetin kuuma, varmaan 30 ja aurinko paistoi koko pelin tohon katsomoon. Niin kuin ehkä näkyy, niin pikkusen saatoin naamasta palaa tossa. Säätirjoite näytti pilvistä, mutta ei se haittaa. Nää on näitä taistelujälkiä. Teikä mitään, me lähdetään etsiä ruokaa ja juomaa ja ajellaan takaisin Orlandoon. Muista ihmiset tilata kanava, jos et tosta jostain kumman syystä vielä tehnyt. Heitä tykkäystä ja kommenttia videolle, mun osalta kiitos ja moi!